Netti on mahdollistanut mulle sen, että mä oon pystynyt tavoittamaan ison yleisön, joka sitten on kiinnostunut mun töistä ja siitä aiheesta, mitä mä teen. Ja sen takia se on ollut tosi hyvä apuväline mulle tässä mun uralla. Se on mahdollistanut sen, että mä oon voinut jakaa mun töitä tosi isolle yleisölle ja niin kuin, sitä kautta voi löytää kaikkea tutoriaaleja, joiden kautta mä oon oppinut lisää, niin kuin esim. Valokuvauksesta. Ihmiset kiittää mua siitä, että mä oon pystynyt motivoimaan ja inspiroimaan niitä just matkailemaan ja menemään luontoon enemmän ja inspiroinut aloittaa valokuvauksen vaikka tai tämän koko somehässäkän. Ja sitten, että ihmiset kiittää mua siitä, että ne näkee, että on oikeasti niin kuin mahdollisuus saavuttaa niitä omia unelmia ja tehdä niin kuin työkseen just sitä, mistä niin kuin itse rakastan. Mä varmaan poistaisin nämä ahdasmieliset trollit, jotka yrittää vaan tahalla ärsyttää ja niin kuin saada pahaa mieltä aikaiseksi, mutta eipä niitäkään tarvitse kuunnella sitten.